Suomen Kennedy tässä katselee tätä ikuista pimeyttä. Tää on vähän kurjaa aikaa tämä pimeys ja pakkanen entiselle urheilijapojalle. Silloin nuorena rakastin talvea, etenkin jääkiekkoa ulkokentillä, mikä tekisi hyvää nykynuorisolle, jotka siellä kiiltävällä hallin jäällä luistelevat ja lämpimissä pukukopeissa lojuvat tietokonepeliensä väliajoilla, tauoilla pelaavat jääkiekkoa. En tiedä sitten, kasvattaako tämä nykyaika erilaisia tulevia aikuisia, kuin no, Suomen Kennedy ei voi verrata kehenkään aikuiseen Suomessa. Minähän olen ainutlaatuinen yksilö, oikeastaan kaksilo. Minä olen kaksilo, koska minä olen kaksonen. Joo, eli tämä jääkiekko on ollut aina lähellä sydäntäni jo sieltä Mölli Keinosen kiemuroista lähtien ja Smileista, joka oli tohon korvaa ja tohon korvaa. Sitten kaveri siirtyikin telkkariin naurattamaan kansaa ja hyvin naurattikin. Mölli Keinonen, siis Matti Mölli Keinonen. Hän oli saanut tämän Mölli-nimen. Sehän tarkoittaa fiksua. Mitä Mölli oli? Ja siellähän Mölli kiekkoilee yhä. Hymy huulillaan. Joo, Matti Mölli Keinonen oli silloin suurin suosikkini leijonista. Leijonat olivat kaikille silloinkin leijonia, mutta eivät he ikinä pärjänneet. Se oli 16-1-1 Suomi-Neuvostoliitto-ottelu. Yksi. Suomi teki yhden. Perhänä, kun mä en edes muista. Varmaan Mölli teki sen. Tai se taisi olla 70-luvulla. Olisiko Auringon kuningas tämä vitun vaatimaton Tami Tamminen? Tamminen. Kaveri pääsi ekoihin MM-kisoihin jääkiekossa, oliko Tukholmassa vai, sillä oli koulukirjat mukana, Aapinen ja mitä siellä oli Tami. Tamihan on semmoinen kaveri, että joo, kyllä, jos tulisi kahville tänne Suomen Kennedyn toisen vaatimattoman luokse, niin tämä koko saatanan, mitä tämä on? 4 metriä varmaan, niin tämä pitäisi avata kokonaan, että Tami mahtuisi sisään. Se on niin polleen jätkä. Siis Tammista polleempaa kaveria Suomen Kennedy ei todellakaan ole ikinä nähnyt. Katoinko peiliin tänään? Mut hei, tässähän on peili. Minähän näen itseni. Onks tukka hyvin? Kaikki on hyvin siltä. Ikivanha juttu. Tukka hyvin, kaikki hyvin. Kuka senkin on muuten keksinyt? Peukkua sulle, tuukka hyvin, kaikki hyvin. Se on niin kuin tytöillä. En ole käynyt livessä, mutta mietin tätä Anitaa. Toisaalta se ei ole oikein, minä menen tyttöjen liveen. Siellähän jokainen on kaunis. Jokaiselle voisin siis latoa vaikka mitä. Mutta jos minulla on selkäni takana Anita, niin onhan se. Eihän se ole herrasmiehen käytöstä, eikö näin ole tytöt? Et mietin tässä, mitä teen. Et jos tulen teidän liveen, niin en tule ainakaan siinä mielessä, että lirkuttelisin teitä, että tahdon rakastella sinua ja näin poispäin. Tai tietenkin tahdon jokaista tyttöä, ei se siitä ole. Ja toisaalta minähän rakastan jokaista tyttöä. Kyllä, kyllä. Joo, no tämä poukkoilee vähän jääkiekosta tyttöihin, mutta nykyään tytötkin pelaavat siis todella hyvää jääkiekkoa. Suomihan olisi ansainnut maailmanmestaruuden, oliko kotikisat silloin
hylättiin se maali, sehän oli siis törkeyden huippu ja moraalinen maailmanmestari on Suomi, mutta kun nämä moraalijutut ei paina tässä siviilielämässäkään mitään, niin mitä se nyt urheilussa voisi painaa? Joka tapauksessa tyttöleijonat, I love, todella seksikkäitä ja no, en pysty teidän vartalosta kyllä oikein mitään sanoa, kun teillä on samat kuteet kuin äijillä päällä, että se, tietenkin se tulisi jääkiekko, tehän nyt kai siellä taklaa oikein mitään pepputaklauksia, niin kuin Lalli Partinenhan oli kuuluisa iso perse, niin pelasi IFK:ssa ja jääkiekkoa siis Saimaan pallossa Saipassa Lappeenrannan kavereita niin ja oli MM-kisoissa jääkiekko siis puolustaja, oli todella hirveä taklaaja Lalli Partinen. Lalli oikein, vai no, joka tapauksessa, no siinä oli taas vähän jääkiekko, mutta miten me saatais tää seksikkäämmäksi tää naisten jääkiekko, no kun miehiä periaatteessa siellä, sitten kun niitä kauniit pitkät mustat hiuksetkin, niin ne on siellä nutturalla, siellä kypärän alla ja silleen, niin olisiko jotain niin tämmöistä hamehommelia, että housut laitettaisiin niin hameen muotoa silleen niin pehmustettuna tietenkin, mutta sillä tavalla, että pepun kaaret, ne näkyy. Se olisi niin se ensimmäinen juttu Suomen kenenin mielestä. Olisin kyllä heti tulossa katsomaan. En ole muuta käynyt katsomassa yhtään naisleijonien ottelua. Pankaas tytöt nyt. Kuka siellä on valmentaja? Ai niin, äijä. Minkä takia te muuten tytöt pidätte miesvalmentajaa? Heittäkää helvettiin se ja ottakaa sieltä vaikka Miettisen Martta vai mikä se oli. Sehän hoitaa tuon jalkapallohomman, niin samalla se menee jääkiekkokin toisella kädellä. Miettisen rouva, niin hän on todella siis taitava suustaankin siis sanankäyttäjänä. Kun hän siellä analysoi näitä jalkapallootteluita siellä kommentaattorina Paska Ylessä vai missä se oli. Mutta joka tapauksessa hän tekee sen paremmaksi sen Ylenkin, jos hän on siellä Ylen studiossa. Joo. Että tuo jääkiekko tosiaan, niin se on seksikästä silloin, jos vähän kuteita, niitä varusteita vähän muokataan uuteen uskoon, koska ei kerran saa taklaa, niin ja sen kiekon, sehän on turhan kova tytöillä. Sen kumikiekon, niin sen voisi iskeä niin kuin silleen niin kuin pehmustettuna, että se ei sit satu, jos se osuu. Eli kun ei ole enää niin paljon kuteita päällä, periaatteessa voisi pikineissäkin pelaa jääkiekkoa silloin, jos olisi niin kuin semmoinen soft-kiekko. Sitä muuten kannattaisi harkita, soft-kiekkoa, kun Suomen kenen etenkin tykkää tytöistä, semmoisista pehmeistä tytöistä. Luonne myös, tosin kiukkunenkin saa välillä olla, kun kuulemma toi Danny, tiedättekö se laulaja, se mikä se on ikuinen 20 playboy, niin nyt sillä on kaksi vaaleita, kimuli, jotka siellä tappelee kuin kissat niin keskenään, että kumpi saa jäädä sinne ison D:n daamiksi. Ne siellä riitelee sitten Helmi ja, että oliko se tämä Eerika ja just luin jutun, niin minun mielestä kaikki kolme voisi olla ihan hyvin kimpassa. Kyllä se on sallittu, ei naimisiin tarvitse mennä, että kyllä playboy niin voi pitää kahta tyttöä samaan aikaan. Kokemus on 20:stäkin, siis Danillä, ei minulla. No joo, tehdäänkö näin, että lopetetaan, tässähän meni jo pari tuntia, eikö näin? Moi, suudelmia, jääkiekkoleijona tytöille. Siis minähän en edes halaa Suomen miesleijonia, vaikka voittaisi Shanghai, olisi nämä olympialaiset, NHL, kaikki jätköt siellä. Suomellahan on muuten 100-200 jääkiekkoilijaa siellä. Siinä on kova homma valita 25 kaveria sinne. Mutta se on taas toinen juttu. Bye bye.